Maaleja Inter! Okei, hei pojat, te olette nyt jalkapallissa olleet myös täällä Ole-ravintolassa ollut myös niinku hommissa. Niin mitä te olette Oliver touhunut täällä sitten? No tarjoilu asiakkaille ja pistänyt pöydät kuntoon ja kaikki maalin mitä voi tehdä ravintolassa. Ei ole jäänyt mitään tekemättä. Joo, siis kenen idea tämä oli, että tulit tänne niinku tuon jalkapallon lisäksi tänne töihin? Olette itse ollut aktiivisia vai onko se aktiivis lähtenyt Interistä? Me oltiin, kun me ollaan Oliverin samassa koulussa, niin yksi välkkä oltiin, vaikka piti hakea työpaikkaa harjoitteluun. Niin mietittiin, että mistä pääsee helposti reeneihin ja on mukava olla, niin mietittiin, että voitaisiin tulla molemmat tänne Artulissa. No onko tämä ollut mukavaa työpaikkaa? On tähän mennessä ja on ollut pari työssä oppimista, mitä on. Onko tämä sellainen ala, mikä voisi kiinnostaa sinua ravintolaan? No, miksei. Kyllä tämä on ihan mukavaa, mutta en mä niin vakituista tietenkin koko loppuelämää, mutta on tämä kiva kokemus. Miten se oli vertaa kupeleen niinku toi harjoittelu te viikossa on kuinka kertaa viikossa on treenejä keskimäärin? 5 ja sitten on parina aamuna on aamureenit sen lisäksi. Mutta nyt kuitenkin että koulussa ollenkaan nyt. Ei ole ollut koulussa. Tää loppuu niinku tästä alkaa kesäloma sitten. Aha. Sari, mitä koulut te käytte sitten? Milloin katsotte? Kello on nyt aika ruunut tuossa kaupissa. Opiskellaan merkonomiksi. Minkälainen tämä henkilökunta, jonka sinä olet työskentelemään, onko ne pomottanut paljon teitä vai? Ei ole pomottanut paljon. Et auttanut joo, mutta nykyään ollaan kyllä vähän silleen, että ei ketään pomota ketään. Et kaikki tekee oma homma ja tietää, mitä pitää tehdä. No mitä, oletko sinä, Oliveri, samanlainen täällä ollut kentälläkin siitä yhtä tiukka? En mä täällä ehkä ihan yhtä tiukka. Vähän löysempi meininki. Miten muuta nyt, kun jalkapallo sinulle, niin kuinka tärkeä asia sinulle se on? No on se totta kai tärkeää, että siitä haluaa menestyä ja tavoitella sitä ammattilaisuutta. Ihan niin kuin pääasia. Entä joo, jos kuinka tärkeä sulle jalkapallo? Sullakin oli itse kerroit, että sulla oli vähän sellainen pieni suvantovaihe, että sä oli nyt tuttu uudestaan päässyt sellaisen niin kuin itses kanssa niin kuin sinusta tämän jalkapallon kanssa. Niin miten sä olet tyytyväinen oma tilanteesta tällä hetkellä? No joo, kyllä mä tässä olen tyytyväinen. Että ei mulla ollut mikään kiire mihinkään. Katson tässä näin päivä päivältä ja peliltä. Mutta on jalkapallo totta kai, olisi ihan mahtavaa pitää ammatikseen, että sen kaupungin pystyy. Mutta niin, jos se ei käy, niin aina sitten on tämä koulu. Sen takia tätä käydään tätä myös. Sä olisit nyt jotain noista kokeista, että minkälaiset ruokapojat tekee täällä? Ei, kyllä ne tekee hyvää. Mikä sun lempiruokas täällä on? Pakko olla pihvi ja ranskalaiset. Entäs Oliver, mikä sun lemppari on? Mä tykkään tosi paljon tuosta kalasta, mitä ne tekee, että lohi varsinkin, että se on tosi hyvä. Eli täällä on paremmat ruokaa kuin koulussa vai? No on kyllä aika helposti. Hei, teillä on huomenna on taas niinku todella tärkeä A-junnujen peli. Ja se on Derby Tepsiä vastaan, niin millä asenteella sä lähdet liikkeelle siihen peliin? No, satalasissa. Aina Tepsi, niin en kauheasti motivoida eikä puhu kauheasti sitä matsista. Jokainen jätkä tietää kentällä, että mitä siinä on niinku voitettavana. Elikkä valmennuksen Allenin ja Davin jättä yhtä teet niin motivoida kyllä. Se automaatti on päällä, se Teps, niin silloin napsattaa joo, päälle. Kun kuulee Tepsin, niin jopakin tietää, vaikka se on entinen tepsiläinen. Niin kyse niitä. Miten se oli väärin? Miten sä pidät sen, että sulla on se tunnetaso on todella hyvä? Että sun täytyy olla se oma itsesi, mutta kuitenkin ettei tuomari pääsi kiusaamaan sulla, niin miten sä pidät sen huolen? En mä tiedä. Kyllä kovaa saa pelata, mutta kyllä mä yritän, että huomenna pysyisi pää kylmänä ihan loppuun asti kumminkin. Mitä se oli vielä, että Suomessa kuitenkin monta kertaa tuomarit on vähän pikkumaisia puuttuvan asioita, niin eikö jalkapallon kuitenkin ole fyysinen peli, sellainen mikä Suomen Cupin peli Interilläkin oli, että pelataan, otetaan miestä ja vähän ukkoa lentää ja soovat. Mitä se itse olet? No, totta kai mä oon sitä mieltä, että silleen sen kuuluukin mennä, mutta varsinkin näissä junnupeleissä, niin tuomareilla on aika usein vähän semmoinen liian tiukka linja, että et saa tehdä yhtään mitään. Ja kun säkin iso kokoinen kaveri, niin se tuntuu aina vaan, että aina on väärin. Joo, no, niin se onkin. No ei mitään muuta pojat, Semiä hei niin huomiseen peliä, otetaan 3 paunaa ja kiitos. Kiitos. Eli kaikki katsomaan lauantaina kello 14.40 A-junnujen derbyä Kupittaalle. Maaleja Inter!